Ja näin mennään. Auto 1 siis katsomusta näiden vasemmalla, auto 2 katsomusta näiden oikealla. Näin on sattunut joskus. Nyt ei hoksannut kai Sireniltä kysyä, onko hän tullut tänne mukaan suoraan kultavara-auton päältä vai onko niin kuin edellisen mestaruuden voittaessaan, että hän oli keittiökaappi asentajana ja lainasi kaverinsa puuautoa ja pari päivää harjoitteli hiekkamoottorissa yksinään ja tuli paikalle ja veti Suomen mestaruuden. Isoja kourallisia Kai Siren voittaa. Se on tietysti yksi konsti päästä tässä vauhdilla eteenpäin. Huomataan, hänellä on aika rauhalliset tuo liikkeet. Ei semmoista arvotonta repimistä ja koura ei heilu niin kuin sanonko, mikä en sano, vaan liikkeellä on rauhallisia ja koura liikkuu ja tasaisesti tuolla nosturissa ja tämähän säästää myöskin kalustia, eikö totta? Rauhallinen koneen käyttö on aina eduksi. Oli kyseessä sitten ihan mikälainen hyvänsä. Ja 70 on pöllöjä sitten kuormassa. Ja Harri Eskelinen täällä toisella puolella. Huipputospuu. Millä hän hakee? Lähti niin pitkälle, että se ei enää niin. Joo, se on. Kun tuolta kourasta putoaa sattuessa tällä lailla, siitä tulee penaltia valitettavasti. Olikohan se puoli minuuttia, mikä sieltä tulee kyllä. Ja näin Kai Siren tekee kuormaa jo takaisinpäin. On mielenkiintoinen nähdä, minkälaisen ajan hän tekee. Niin kuin on tietenkin Harri Eskelisenkin kohdalla. Nyt on tuo yksi pölli vaan kaimalla kyllä valitettavan kaukana täällä, mutta näitähän sattuu, ei voi mitään. Ja hyvät ystävät, tilanne täällä. Siirrytkö pikkusen rauhallisesta? Niin rauhallisesta. Jori Laine ja Länsi-Suomi 6.11. Jari Asikainen ja Itä-Suomi 6.19. Pekka Tauriainen ja Oulun lääni 6.38. Ja neljäntenä tässä vaiheessa, kun Pasi Pari on ajanut ja kolmannen ajaa, Pasi Partanen Itä-Suomi 6.44. Kiitoksia. Meni liian sisään. Joo. Mitä se ajaa? Ja näin Kai Siren painaa kuormaa. Harri Eskelisellä on täällä ongelmana tämä yksi karannut puu. Saa nähdä riittääkö loppujen päässä ulottuvuus. Se on kyllä siinä ja siinä. Sehän sitten ottaa yhtä pölliä tuolta karttakepiksi ja voitaisiin sillä pyöritellä tuolta Karkkulaista takaisin. Auttaa meidän ei aivan keskikaikeen saa mennä tekemään. Siistiä kuormaa tekee Kai Siren. Pohjan tällä hetkellä Jori Laine 6.11. Ei me kahdella noin. Ja Kai Siren välttää ilmiselvästi riskiä olla ottamatta liikaa isoa kourallista puita, ettei sieltä vaan lopuksi vielä karkaa pölli. Nyt
näkyy, mutta tästä tullaan nyt sitten tämä suorituksen maaliin. Kai Sireen suoritus valmis sitten näin. Liisa Rohti. Se oli hieno veto. Aika kauan kesti.